No niin, ja tervetuloa jälleen kotiyleisöllekin sitten tähän seuraamaan tätä klassisen voimannostun SM-kisojen toisen kisapäivän viimeistä kilpailua. Ja tässä nyt sitten meillä vielä nostaa kirsikkana kakun päälle tänään nämä 84 kilon ja yli 84 kilon naisnostajat tässä viimeisessä päivän viimeisessä kilpailussa. Ja tässä ensimmäisessä nostoryhmässä sitten on tämä 84 kiloisten painoluokka, ja siellä ensimmäisenä Mimi Kajader sitten nostovuorossa, ja siellä 107,5 kiloa hänellä aloituspainona. Mimi edustaa Eastside Iron Tribea ja selvitti tämän 107,5 oikein napakan näköisesti tuossa avauksella. Näytti kevyeltä raudalta se. Mimi on siellä ensimmäisessä SM-kilpailuissaan nyt sitten tässä. Täällä Oulussa tänään. Ja sitten ei hirveän pitkä aika ole, kun Mimi on ensimmäiset ihan voimanostokisansakin käynyt. Täytyy puhua varmaan alle vuodesta, musta tuntuu, että tähän vuoden sisään ihan eka kisat on käyty. Eli nyt ollaan hienossa tilanteessa sitten ensimmäiset SM-kilpailut, ja saadaan paljon oppia ja hienoja kokemuksia tästä reissusta varmasti sinne. Sitten Katja Dahlgren, 120 kiloa hänellä aloituksessa. Tosiaan tässä on nyt ensimmäisessä ryhmässä kaikki nämä 84 nostajat samaan syssyyn, ja sitten on toisessa ryhmässä nämä yli 84 kiloset. Sieltä napsahtaa 120 ylös Katjalle. Ja nosto hyväksyttiin kaikin tuomari ääni. Simone Björk sitten nostovuorossa 125 hänellä aloituksessa. Nyt Karleby Craft Sport Club. Siinä vähän poljetaan jalkaa ja kerätään psyykkiä tuohon avaukseen. Saadaan pää auki ja homma pyörimään niin sanotusti tästä heti avauskyykystä lähtien sitten. Ja sieltä tulee kevyttää rautaa. Ja hyväksytty nosto kaikin tuomari ääni Björkille. Esi Jäntti jatkaa napapiirivoimailijoista 130 kiloa. Siellä on kärjessä aika kova porukka sitten. Siellä Kaasalainen pitää ennakkoasetelmien perusteella kärkisijaa vahvasti, ja sitten sieltä löytyy Ilvestä ja Bäckströmiä ja Kivijärveä siinä aika samoissa tuloksissa. Sitten sieltä voidaan käydä vielä kovia kamppailuita oikeastaan ihan melkeinpä kaikenvärisistä mitaleista, vaikka Kaasalainen vie kyllä varmasti tuon kultasijan. Esi Jäntti selvitti 130 kiloa hyväksytysti kaikin tuomari äänin. Noora Jussila 135 kiloa. Pyhäjoen Pauhu, hänen seuransa 135 siellä Nooralla aloituksessa. Toinen kilpailu alkamassa.
jos sieltä... Mitä sukatko siellä on väärin nyt? Siellä on nostajalla nyt varusteita puettu päälle hieman väärin. Siellä on sukka oli tuossa tuon polven lämmittimän alla. Joo. Sukka ei saa siihen polven lämmittimään koskea sääntöjen mukaan, niin päätuomari komensi sitten tämän asian korjaamaan. Ja kuitenkin ehditään hyvin tähän nostoon mukaan, että tämä jää hyvin aikaa vielä aloittaa tämä nostosuoritus. Ja sieltä tulee 135 napakasti ylös. Ja nosto hyväksyttiin. Kaikin tuomari ääni. Sini Hakonen sitten Ylöjärven ryhdistä seuraavana vuorossa. 135. Sata myöskin sinillä aloituksessa. Ja täällä on ylöjärveläisten vahvaa suorittamista oikeastaan saatu katsella jokaisella päivällä. Että siellä oli huoltajana muuten Päivi Ristolainen. Siellä on Päivi Ristolainen huoltamassa siniä. Tämänhetkinen liiton tiedotus vastaava. Ollaan tosiaan saatu nähdä ryhtiläisiltä ihan kovaa nostamista tässä jokaisella päivällä, että siellä oli naisissakin, nähtiin tuossa aiemmin tänään Tanja Petman ja eilen sitten tietenkin Jonna siellä oli eilen nosteli ja Tanja puolestaan huolsi sitten. Se on ylöjärveläisten yhteishenki on ollut vahvasti nähtävillä taas näissä kilpailuissa, myöskin se Kivijärvi seuraavana. Hanna-Leena Kivijärvi siellä, Kokkola Jymy, 152,5 kiloa aloituksessa. Ja siellä Kivijärvi voi olla sitten tuolla kärjen tuntumassa kahinoissa mukana tuossa lopulta. Ja noin, kyllä komiasti liikkuu. Hanna-Leena on kyykännyt 160. Täytyy tullakin nyt vielä nämä aloitusraudat. Ja että... siltä näyttää, että ennätyskunto siinä tapauksessa tuonnosta se meni hylkyyn. Ai. Se ei tullut edes muuten nyt hyväksytysti. Eli niin Hanna-Leena jää nyt sitten toiseen yritykseen sitten tämä 152,5. Kyllä, sitä täytyy kokeilla uudestaan, mutta toisaalta se liikkui niin kevyesti, että kunnon puolesta varmasti yli 160 päivä, kunhan vaan saa sitten suoritettua onnistuneesti. No niin, Johanna Ilves, Team 365. Johannallakin on aika maltillinen aloitus, 175 kyykkää. Ja... Oho! Joo, listatulos 175, nyt aloitetaan 155, mutta... Niin, ja se on, että aloituspaino tietenkin on hyvä olla varma, mutta siinä puhutaan isosta erosta kyllä. Kyllä se liikkui hyvin, mutta katsotaan mitä tuomarit sanoo tästä. Ja nosto hyväksyttiin. Heidi Bäckström sitten. Seuraavana vuorossa sama rauta, 155. No niin, katsotaan miten Heidi puolestaan selvittää tämän 155 aloituksensa sitten. Seura HIK. Noin, kevyeltä sekin näytti. Ja hyväksyttiin. Ilmeisestikin kaikin tuomari ääniin. Kyllä. Sitten meillä Henna Kaasalainen päättää ensimmäisen jalkakyykkykierroksen massiivisella 175 kilon aloituksella. Hennakin on kyykännyt, saan 85 rautoja, että kyllä, tämä pitäisi olla semmoinen. Pitäisi olla varma rauta.
ollaan otettu kymppi enemmän. Kova tyttö. Kyllä, kaiken kaikkiaan erittäin kova nostaja ja kyllähän se näkyy tuosta noista ennakkoasetelmista jo, että hän on aika selkeästi siellä ykkössijoilla, mikäli kaikki menee hyvin. Aika kevyttä, aika kevyttä. Ja hyväksytty nosto. Joo. Kaikin tuomariäänin. Että jos tässä kaikki menee odotetusti, niin varmasti tuo ennätyskunto sieltä kolkutteleepi. Sitten seuraavalle kierrokselle lähdetään Mimi Kajadersen jälleen meille avaa East Side Iron Tribe. Siellä Helsingissä reenaillaan. Reenaillaan sporttikujalla. Mm-hmm. Olen itsekin siellä harjoitellut. Meillä on hyvä porukka siellä. Siellä salilla. Mimi on personal trainer ja tässä käydään nyt hänen ensimmäisiä SM-kilpailuitaan. 7,5 kilon korotus on tuohon ensimmäiseen kyykkyyn. Joo, 7,5 enemmän kuin tuossa äsken. Se oli aika helpon näköinen se ensimmäinen. Ja kyllä se... Voi. Menee jännityksen piikkiin nyt, ehkä. Nyt laittoi telineissä vähän turhaa aikaisin. Menee jännityksen piikkiin tämä. Voi. Tämä vaikka harmittaa. Rauta liikkuu ihan kevyesti, mutta vielä on yksi yritys aikaa sitten se ottaa hyväksytysti sieltä ylös. Sitten Katja Algren toiseen yritykseen 125 kiloa pyytänyt. Siinä on 5 kilon korotus tuohon avaukseen. Oulun Salon Tarmon nostajia. Eli Oulun Salon Tarmo. Täältä. Elikkä ihan täältä, ihan kerta kaikkiaankin tästä Oulun Salosta. Kyllä. Nimenomaan. Kyllä, ihan kotikonnuilla ollaan ja kotikentällä nostamassa. Katsotaan, onko sitä etua. Niin, onko sitä kuuluisaa kotikenttäetua. Niin. Kohta se nähdään, 125 sieltä. Irrotetaan telineistä ja otetaan siihen hyvä alkuasento. Noin! Ai! Harmillisesti katkes nosto kesken. Joo. No seuraava sitten. Seuraavalla vielä voidaan paikata sitten tämä. Mm. Saadaan paineet pysyyn paremmin, niin eiköhän se sieltä ole ihan tuotavissa. Simone Björk seuraavana vuorossa. New Karleby Craft Sport Club. 7,5 korotus edelliseen. 132,5 siellä tangossa. Siellä otetaan taas vähän alustasta vauhtia ja lähdetään hakemaan sitä kunnon psyykkiä päälle. Ja tässäkin on reilu korotus taas, niin kuin 7,5 kiloa on edelliseen. On, hyvä korotus. Joo. Hyvä korotus siihen. Toivotaan hyvää kyykkyä. Kyllä, siinä äskeinen näytti ainakin mielestäni semmoiselta ihan suhteellisen lennokkaalta. Hyvä. Ja oli sekin vielä, kyllä. Vielä on varaa tosiaan. Vielä on varaa tosiaan. Ja vielä on yksi kierros aikaa tässä parannellakin. Tämä on tosiaan Essin toka kisa. Mä oon Essin nähnyt tuolla Haukiputtaalla hänen ensimmäisessä kisassa. Ja kyllä niin kuin, ainakin minua, niin kuin, miten sanoisin, Essin suorituksista, niin oli erittäin, erittäin vahvaa. Ja joo. Mikä minulle tietenkin penkkaajana iski silmään, niin erittäin hyvä penkkitekniikka ja vahva tyttö. Joo. Tulee tänään muuten penkissä näyttää. Kyllä, katsotaan. Nähdään myöhemmin hänen penkkejä vielä. Ja nyt tässä 140 ja sitten kyykyssä toisella kierroksella on laittanut kympin lisää, ihan reilu korotus. Joo, eli Essillä on nyt kymppi enkkaan tässä. Siis että kympin korotus oma, siis hän paransi nyt enkkaa. Paransi ennätystä 10 kilolla. Eli hyvä, aloituspaino Essillä oli jo sitten sivusi omaa henkilökohtaista ennätystä ja nyt sitten parannettiin kympillä. Se on aina hieno nähdä, kun omat ennätykset liikkuu noinkin kevyesti.
napapiirivoimailijoiden essillä siellä. Ja sitten Nora Jussila jatkaa Pyhäjoen Pauhu. Hän on laittanut myös 7,5 kiloa lisää. Joo, on kovia, on isoja rautoja. On isoja rautoja jo tässä vaiheessa. Ollaan vasta tässä toisella kierroksella. Että sitä kohta nähdään, mitä kaikkea siellä viimeisellä kierroksella sitten nähdäänkään. Mutta nyt katsotaan 104,5 sieltä Noralta ja se liikkuu komiasti. Komiasti. Saatetaan nähdä vielä. Nähdäänkö samanmoinen korotus? Nopia kyykky. Kyllä. Nähdäänkö sitten samanlainen korotus vielä tuohon viimeiseen? Voi olla, saa voi nähdä. Olla. Kuka sieltä sitten tulee? Sitten sieltä tulee Sini Hakonen seuraavana Ylöjärven ryhti. Siihen on lykätty kans 10 lisää verrattuna siihen ensimmäiseen. Mm-hmm. 104,5. Ja siellä kello käy Sinille. Noin, saadaan nostaja sinne lavalle. No niin, ja se Sini selvitti sieltä kunnialla tuon toisen kierroksen noston ylös. Seuraavana Hanna-Leena Kivijärvi, Kokkolan Jymy. Nyt ainakin mun peukut menee niin pystyyn kuin ne pystyy, että Hanna-Leenalla tulisi nyt onnistunut kyllä kyykky tästä ja pääsee tekemään kolmatta ja sitten niin kuin vielä hyvän rennon vahvan suorituksen. Kyllä vaan. Joo, täytyy toivoa. Äskenhän se ei hirveästi näyttänyt painavan, mutta siinä syvyydessä oli toivomisen varaa, niin nyt täytyy sitten saada syvältä asti otettua tuo 105,5. Siellä laitettiin 2,5 kiloa kuitenkin lisää. Joo, kyllä. Nyt oli komeen näköistä. Hyvä Hanski. Nyt oli komeen näköistä. Ja hyväksytty hyvä suoritus sieltä Hanna-Leena Kivijärvelle. No niin, sitten Johanna Ilves. Johanna Ilves seuraavana. Mitäs Johannalla on siellä Johanna nyt kakkoseen? 162,5. Kyllä. Ja Johannalle, onko valmis 7,5 kiloa lisää tuohon avaukseen? Team 365 on Johannan seura. Ja tosiaan Ilveshän oli kyykännyt aika paljon enemmänkin. Ja kevyttähän tuokin joo, nyt on vielä. Tuli. Kevyttähän sekin on vielä, että hyvin liikkuu. Siellä varmaan 70 saatetaan hyvinkin nähdä. Sitten seuraavana Heidi Bäckström, HIK, 162,5. Ja taas 7,5 kiloa. Taas 7,5 kiloa. Joo, miten te olette ottaneet toisista näköjään mallia? Se on nyt suosittu tuo 7,5 kiloa niin korotus tässä ryhmässä. Mitäpä selvästi tuota pienempiä korotuksia niin tekemään? Niinpä. Kerta kulukkeen. Reilusti vaan. Joo. Reilusti vaan otetaan ja sieltä 160,5 lähtee. Ja sieltä sekin ylös hienosti ja kävihän se syvälläkin. Huomeasti kyllä se kävi mielestäni syvällä asti ja tuomarit ovat meidän kanssa tästä kyllä samaa mieltä. Yksi oli vähän eri mieltä. Päätuomari ei ollut sama. Helena, tiukkana. Edestä näyttää aina vähän eri mieltä. Totta. Henna Kaasalainen sitten. Eli nytten lähennellään jo Hennan ihan parasta kyykkyä, eli 182,5 on nyt tässä. Kyllä. Ja hänen enkka on 185. Kyllä vaan. Ollaan siellä tuntumassa. Olisikohan niin sanotusti. Olisikohan enkka kunnossa tänään? Kyllä. Laittaa tähän näin lähelle jo sitten, katsotaanpa. No, se
nyt vaikuttaa siltä, että kunnossa ollaan. Se on 7,5 kilon korotus taas. Hei, toistetaanko me jo? Nyt peukut pystyy. Peukut pystyy. Joo, joo. Hennalle ja otetaan sieltä 182,5 kotiin. Tässä ollaan tällä meiningillä kyllä oikein hyvässä yhteistulosvauhdissa. Ja sieltä se tuodaan kyllä hillityn hallitusti. Paineet pysyy hyvin kropassa koko matkan. Ja siellä on mahdollisuus ottaa vielä enemmän sitten viimeisellä kierroksella. Et ehkä lähdetään hakemaan sitä omaa ennätystä. Nähdään, joo. Viimeisellä kierroksella nähdään ja tässähän sen meille sitten avaa Mimi Rajander. Mimi Kajander, 120 kiloa. Äsken se 115 jäi sen takia punaista lappuja, kun siinä tuli se telineisiin vietiin liian aikaisin. Ja ei kuunneltu sitä rack-komentoa, mutta nyt sitten varmasti komennot mielessä. Ei varmaan ikinä tee samaa virhettä, ei varmasti jää enää. Niin. Mutta ne on semmoisia, että ne täytyy kerran hyvin tehdä. Hyvin merkillä kokemusta. Kyllä. Monestikin varmasti tehnyt urheilija nämä tämmöiset. Niin. Jokainen oppii näistä omista tietenkin. Niin oppii. Ja kömmähyksistä aina. Nämä on semmoisia juttuja, että nämä pitää kerran tehdä aina. Joo. Nyt. Nyt sitten Mimi kunnolla. Siitä hyvä. Ja sieltä. Oi että sinne nyt oli vähän. Pohuttoiko? Nyt tänään Mimillä jäi kyykkykuohon aloituspainoon valitettavasti. Jos siinä oltaisiin otettu se sama uudestaan, niin se todennäköisesti olisi sieltä kyllä tullut toisenkin kerran, mutta vitonen siihen päälle olisi hieman liikaa. Joo. Tällä kertaa. Mutta siellä ensimmäistä kertaa SM-lavalla, niin... Nimenomaan. Se on voinut monesti tulla salilla treeneissä, kyllä. Usko varmaan. Kyllä. Otti siihen, että... Oppirahat pitää maksaa joka tapauksessa. Nyt Oulun Salon. Tarmon. Katja Dahlgren. Kyllä. 102,5. Ja äsken edellinen jäi sinne. Tuli valitettavasti hylsy. Mutta nyt sitten lähdetään kokeilemaan tätä samaa rautaa. 102,5. Katsotaan saadaanko se sieltä tuo edellisen kierroksen valitettava epäonnistuminen paikattua. Kato. Oi, kyllähän se tuo sen. Ehdottoman Katja sisuuntui siitä edellisestä selkeästi. Kyllä se taitaa olla sillä viisi, että se on hyväksytty nosto kaikin tuomarin. Joo. Katjalle saatiin sieltä sitten nosto aikaisemmin. Se oli hienosti paikattu ja hienosti keräsi Katja itsensä siihen. Sitten Simone Björk. Simone Björk jatkaa Nykarleby. Kraft Sport Club 103,7,5. Siinä taas 5 kilon korotus siihen kakkoskyykkyyn. Mutta se oli kyllä ihan nätti se kakkonenkin, että kyllä. Jos on, tulee yhtä nättiä, niin tämäkin tulee ylös. Katsotaan kyllä. Nyt. Sieltä saadaan tärkeitä kiloja kerättyä sitten. Päästään hyvään yhteistulosvauhtiin, saadaan kaikki kilot sieltä pois ja puhdasta sarjaa. Otetaan sieltä noin. Joo, siinä oli varraakin. Varoja oli vähän vielä. Taputetaan. Hyvä ehjä suoritus kyykyssä Simonelle. Ja... Joo, hyvä maku ja mieli varmaan jäi tästä. Kyllä, ja siitä on aina mukavampi jatkaa sitten tuon penkkiin, kun on tullut semmoinen hyvä maku. Sitten Nora Jussila. 150 kiloa. Pyhäjoen Pauhu. Pyhäjoen Pauhu, okei. Okay. Kyllä. Seiska puoli lisää taas tasaisella. Joo, edellinen puolen. Oli hyvä. Kyllä, seiska puoli korotuksella ylöspäin. Muistan, joo, se oli, oli oikein mainio nosto se toinen. Tasaisilla kunnon korotuksilla ylöspäin. Jaa, ai, että tulee sieltä pompun kautta. Joo, tulee kyllä hieno rytmitys. Siinä ei ollut mitään nokan koputtamista. Ei ollut. 7,5 kilon korotuksella kyllä. Siellä tultiin ja kaikki
nostot. Se on se maaginen lukema tänään. No nyt on Essi. Hei, tätä tyttöä mä haluan seurata. Essi jäntti tosiaan napapiirivoimailijoista. Essi on tehnyt jo 10 kilolla parantanut omaa enkkaansa ja nyt sitten parantaa sen toisen 10, eli 20 kiloa. Herranjestas, se on aikamoinen yhdessä lajissa. Niin. Ajattelin, jos kaikissa tulee, niin sitten se on 60 parannus yhteistyössä. Katsotaan, tuskin. Ihan kaikki. No, jos on niin tekee, niin kovaa tyttö on. Niin. Sieltä. Tästä tytöstä muuten kuullaan vielä. Kyllä kuullaan, ehdottomasti. 2000 syntynyt tyttö, niin joo. Ennättää nuori vielä. Nuori vielä ja ehtii tehdä vaikka mitä vielä. Mahtavaa. Kaikki tuomarien hyväksytti suoritus 150 kiloa. Ja Sini Hakonen Ylöjärven ryhti seuraavana 150, eli 5 korotus siihen. Niin, Sini sieltä. Valmistautuu viimeiseen nostoon ja tulee tiukasti ylös. Kävi pohkeilla meinaan aikaan rajusti. Näyttikö siltä, että tuli hyväksytty nosto? Kyllä, tuli hyväksytty nosto. Hyvä. Juu, se tuli ylöspäin koko ajan, mutta kävi meinaan takioilla aika rajusti. Voisin kuvitella, että pohkeet on saattanut vähän krampata tuossa. Tai joko krampannut tai krampaavat parhaillaan. Hanna-Leena nyt sivuaa omaa kyykkyparastaan. No niin. Tällä saa 60. Anna-Leena sitten Kokkolan jymy. 60 raudoilla, eli nyt sitten katsotaanpa, että onko Hanski niinku omalla tasollaan. Kyllä. Nyt se nähdään, 160 sinne lastattu. Hanna-Leenahan treenaa omalla kotitilallaan, omalla salilla. Hän on ihan viimeisen päälle siellä kaikki vermeet. Okay. Ja joo, mikä sen parempaa, kun on sali omasta takaa. Niin. Eli perhe puolison kanssa työskentelee maatilalla ja yrittävät siinä ja tosiaan sali on aina lähellä ja kova tyttö treenaamaan ja sinnikäs ja määrätietoista. Ja sieltä tuli nätti, ai että oli hyvän näköinen. Kyllä toi on komeen näköistä tekemistä ja se, niin kuin se rauta liikkuu. Hyvä Hanski! Hanna-Leena Kivijärvi 160 kiloa siellä kirjoissa. Hanna-Leenalla siellä hyvä yhteistulosvauhti tällä hetkellä päällä tuon viimeisen kyykyn jälkeen. Harmi, kun se ykkönen meni siihen pummiin, että olisi päässyt kokeilemaan tuohon viikkaan sitten ehkä parastaan, mutta tuo kuitenkin näytti niin hyvältä tuo viimeinen. Se oli harmillista kyllä, mutta pääsi kuitenkin omalle tasolleen siinä sitten tuloksessa lopulta. Sitten Heidi Bäckström. 107,5. Kyllä. Kovat raudat hänelläkin. On tullut kaikki ylös tähän asti. On vitonen lisää siihen edelliseen. Kyllä vaan. Yritykseen ja siinä on tehty puhdasta sarjaa tähän asti. Katsotaan, että tuleeko hyvät nostot sieltä kaikista kolmesta kyykystä. Ja sieltä tuli sieltä. Kyllä tytöt on päättänyt tänään kyykätä nämä. Näin on sieltä. Raudat ylös eikä jättää niitä tuonne. Sieltä tuli sitä 6-7,5 mallikkaasti ylös. Ja ihan kun näytti siltä, että olisi voinut 1-7 alkaa. Niin. Mutta seuraavassa kisassa sitten. Ja hyvää yhteistulostahtia kuitenkin siellä Bäckströmilläkin. Tosiaan Bäckström on siellä ihan kärjen tuntumassa. Tälläkin hetkellä sitten noiden ennustusten mukaan, mutta tässä on nyt vielä pari lajiakin käymättä välissä. Hyvältä näyttää, sanotaanko niin. Sitten Johanna Ilves 170. Team 365. Ja sieltä se kitsit, joo. Kyllä, hänellähän oli 175, taisi olla se oma. Kyllä. Oma ennätys, nyt 70 otettiin varmannäköisesti ylös. Kyykkäs 10 enemmän kuin Hanna-Leena, jonka kanssa varmasti tänään taistelee aika tiukasti siitä paremmuudesta, että tytöt on aika tasaisia yhteistuloksessa, että jos en ihan väärin pahoittelen, jos tässä
puhun palturia, mutta näkemykseni mukaan toinen on kovempi kyykkäämään, toinen on parempi penkkaamaan ja, vedossakin no, Ilves on parempi, mutta katsotaan mitä yhteistuosta tulleista ole. Kyllä, voidaan nähdä kovaa suoritusta. Sitten Henna Kaasalainen, 186. Hei, nyt tulee Suomen ennätysraudat. Hei, no niin. Kattokaapa. Suomen ennätysrauta sitten. Ensimmäinen tässä kilpailussa, 186 kiloa. No niin. Otanko valmis? Ja sieltä toivottavasti saadaan Hennalle nyt esseet vakkariin. Ja sitähän me vähän katseltiinkin, että näytti kyllä sen äskeisen perusteella, niin, että voisi tulla kunnossa tämäkin ollaan. Ihan. Kyllä mä uskon ainakin siihen, että tähän ihan täydet chanssit on. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Ja kyllä, kyllä se sieltä sen toi. Aika komea. Mahtava, hienoa Henna. Mahtavaa Henna. Onnea. Henna onnistui 186 kilon Suomen ennätys. Oli muuten iloinen tyttö, näikö hymyt? Kyllä, kyllä. Ja siinä urheilija tuota, niin näytti kyllä, kyllä tyytyväiseltä, voisi sanoa. Ja sitten jatkuu penkkipunnerusosuudella tässä tämän päivän viimeisessä kilpailussa. Tosiaan ensimmäinen ryhmä penkkipunnertaa sitten. Ja eka ryhmä koostuu tästä 84 kilon painoluokasta. Toka ryhmässä nostaa sitten nämä yli 84. Mutta pidemmittä puheitta, meillä aloittaa tämän ryhmän penkit Sini Hakonen. Hyvinhän meillä menee ja Sini Hakonen tulee sieltä ottamaan avauspenkkinsä 65 kiloa. No niin, ja Sini Hakonen, Ylöjärven ryhti. 65 kiloa selvitetty kunnialla ylös. Elikkä peli on avattu. Kaikin tuomarien hyväksytty suoritus. Noora Jussila jatkaa 67,5. Pyhäjoen Pau. Musiikki on vähän isolla. Musiikki on vähän isolla ja se on aika tuosta funk-tyyppistä tällä hetkellä. Kotikatsoma. Kotikatsomakin saattaa kuulla tämän funk-tunnelman. Olipa tuota niin. Tämä oli vahva aloitus Nooralta. Siinä ei ollut nokan koputtamista. Että joo, vahva aloitus ja, napakan näköinen nosto. Siihen on varaa pistää hyvin lisää vielä. Kyllä. Rautaa. Mä olisin tykännyt, että tämmöistä musiikkia olisi ollut siinä meikäläisten kisassa. Meinaatko, että sulla olisi lähtenyt vielä paremmin? Kyllä. Okei. Okay. Olisi saattanut pelastaa sen vedon. Sun pitää toivoa sitten seuraavaa kisaa nimenomaan. Mikä bändi tämä oli, mutta ei sanonut. En osaa sanoa, mutta aika tämmöistä funkkia oli. Olisi Simone Björk muuten. Pelastaa sen vedon. Pysytään asiassa. Simone Björk jatkaa 6,75 hänelläkin aloituksessa rautaan. Oli hyvä kyykkää ja tuli kaikki onnistuneesti. Katsotaan, miten penkki tänä ja nätti ainakin aloitus. Kyllä.
komeasti. Kyllä. Selvitti avausnostonsa helposti 6-7 puokki sieltä ylös. Ja 3 valkoista lamppua sinne syttyy. Johanna Ilves. Sitten. 70 on hänen aloitus. 70 ja Ilves on team 365 nostoja. Komeasti selvitti 170 kyyssä. Ja nyt sitten penkataan. Ja oli sekin aika napakan näköinen tuo 70. Että 3-0 varmasti. Kyllä 3-0. Ei ollut mitään kyseenalaista siinä. Jos tilastoja oikein katsoo, hän on se 77,5 kilon nostaja, eli siinä on vielä mahdollisuutta vielä kohentaa kovastikin tuota. Kyllä. Siinä sitten on. Katja Dahlgren, 72,5. Joo, 72,5 siellä ja tota. Nyt en tiedä paljonko on Katjan tuota niin en osaa parhaat, mutta nyt kohtahan se nähdään, miten tämä kohta nyt sitten voidaan arvioida. Oulun Salon tuota, joo, hyvin tuli. Omia urheilijoita täällä kotikenttä, kotikenttä kisoissa. Ja onnistunut nosto sieltä 72,5. Napsahti ylös helposti. Mimi Kajander sitten. Seitten, 7,5 hänellä aloituksessa. Vähän oli, Mimillä oli huonoa tuuria siinä kyykyssä. Jätiin aloituspainoon 107,5. Mutta nyt sitten penkissä on kyllä ihan kunnioitettava aloituspaino. Katsotaan, miten hän selvittää tämän ensimmäisessä SM-kilpailuissa. Joo. Eastside Iron Tribein nostajia. Hyvin maltto kuulla merkit hyvin ihan loppuun asti. Siinä ei ollut nyt. Siinä ei ollut Mimi ehkä siitä nyt sitten erittäin vähän suivaantuu, että nyt hän tässä penkissä meinaa kuunnella merkit. Se on helpommin sanottu kuin tehty. Siinä on varmaan niin vallankin, jos on ensimmäisiä kisoja isoissa kyllä kisoissa. Ja siinä on sen verran, jännitys on sen verran jännitysmomenttia ja kaikkea, joo, että helposti tulee sitten jätettyä merkkejä kuuntelematta ja näin, mutta sieltä kun 3 valkoista tuli Mimille penkissä ja hän on päättänyt muissa lajeissa sitten ottaa ne kilot pois, mitä siinä kyykyssä ehkä menetettiin. Joo. Heidi Bäckström jatkaa 80 kiloa. Joo. Ja varma nosto tämä. Varman näköistä. Joo, joo. Ei tossa ollut mitään hyvää suorittamista. 3-0 hyväksytty nosto. Kyllä, kaikki tuomaria. Niin. Hyvää tytöt. Hyviä aloituksia kaikilta. On toistaiseksi ollut, nähty. On ollut hyvää työskentelyä tässä ykköskierroksella. Ollaan vielä meidän ruudulla kummittelee. Hanna-Leena on sitten Kivijärvi, Kokkolan Jymy ja 82,5 oli. Kyllä Kivijärvi. Jos kuulin Hessun. 82,5 kyllä Kivijärvi on siellä Kokkolan Jymy. Kuulutusta oikein. Niin. Juuri näin. Hanna-Leenallekin semmoinen maltillinen aloitus. Mitä kyllä tapahtuu? Täällä on väärät painot on nyt ilmeisesti ladattu. Jäljessä. Äsken oli nimittäin Bäckström ja Bäckström nosti joo ja nyt se vaikuttaa olevan jämähtänyt tuohon. Nyt tulee Kivijärvi. Hanna-Leena nyt näkyy siellä oikea nostaja ja oikea raudat. Elineet oikealle korkeudelle ja noin, ja tanko on valmis Hanna-Leenalle. 82 puokki. Minkälaista tasoa odotettavissa? Hanna-Leena on, se nyt ei ole 90 saanut kisoissa, mutta kotona kylläkin. 85-87,5 kyllä kisanostona. Jos on tänään hyvää kuntoa, niin voidaan nähdäkin. Katsotaanpa, joo, miten aloitus lähtee. Katsotaan, miten tämä 82,5 lähtee täältä liikkeelle. Minusta ainakin hyvin. Noin, oli kyllä. Vai mitä? Oli, kevyen näköinen ehdottomasti. Että kyllä mä sanoisin, että voidaan se ysillä alkaa vaikka nähdäkin jopa tänään. Katsotaan nyt, mitä siihen laitetaan. Sitten. No niin. Kuka on seuraavana? Essi Jäntti sitten.
napapiirivoimajoista. Täältä nyt sitten, Essi on näköjään täällä nyt sitten tosiaan vahvin. Mitä tapahtuu? Ei toimi meidän. Systeemit. Essi aloittaa 85. Joo, 85 on Essillä. Elikkä Essi tekee nyt tässä sitten penkkiin näköjään ihan heti 5 kilon ennätyksensä, että parantaa kohennuksen, mikäli tämä tulee nyt sitten. Aloituksella että parantaa jo 5 kiloa henkilökohtaista ennätystä. Niin, ja kyykyssä sivusio. Ja sivusio kyykyssä, nostos. Eli nyt ollaan niin, kovassa yhteistulosvauhdissa ihan selvästi. Mitäs nyt tapahtuu? Essi Jäntti. No niin, nyt saa Essi. Jäntillä on tanko valmiina. Siellä oli nostojärjestyksessä ilmeisesti jotain epäselvyyksiä tuolla. Mutta tosiaan. Mitä tapahtuu? Ei lähtenyt sieltä rinnalta. Mitä tapahtui nyt? Nyt tapahtui jotakin. Eikä Essi loukannut itseään. Täytyy toivoa, ettei tullut mitään loukkaantumista. Se jäi kyllä aika niin kuin tyhjän päälle sinne. Oikea lastaus siellä kyllä. Aivan niin kuin jotenkin lavoista lähtenyt pitoon kokonaan. Näytti siltä. Jännä jotenkin. Hän ei kuitenkaan pidellyt mitään paikkaa kauheasti siinä. Vähän hieman oikeata ollut kapiteeri, kun lähti tuosta. Ehkä vähän oli silleen jotenkin asento, hartia asento, vähän kireen näköisenä joo. Siinä. Joo. Sitten Henna Kaasalainen, 87,5. 87 puokki. Max Powerin Kaasalainen on tosiaan ennakkosuosikki tässä. Henna on nostanut yli 90 rautoja penkissä, eli tämä on joo, hyvä aloitus. Näin. Hyvä tästä aloitus. On hyvä jatkaa. Voi olla tänään muuten sitten niin penkkikin ennätyskunnossa. Voi olla. Kyyky ainakin oli. Kyykystä otettiin SC186 ja Kuleksimasta pois ja penkki avattiin hyvällä 87 puolella. Että siinä ollaan hyvässä vireessä ja hyvässä vauhdissa. Siellä kello käy edelleen Kaasalaisille syystä tai toisesta. Lähdetäänkö me uuteen kierrokseen sitten? Me lähdetään uuteen kierrokseen, kyllä. 70 on ekalastaus toisella kierroksella ja sen tulee suorittamaan Sini Hakonen Ylöjärven ryhdistä. Sinillä tosiaan 6.5 oli tuossa ensimmäisellä hyväksytysti ja nyt sitten vitonen lisää. Ristolaisen Päivi huoltamassa siellä. Ei tullut sieltä nostoa Sinille, mutta tässä mulla on vielä meni yksi. Mulla valitettavasti nyt ohi, mitä siinä tapahtui. Mielestäni jäi välille. Joo. Mutta tosiaan tässä on vielä yksi kierros aikaa paikata, että ei ole hätä. Ei ole tämän näköinen. Nora Jussila jatkaa 72,5, vitonen pistetty lisää siihen avaukseen. Ja edelleen. Minusta ei riittää varmaa. Ja kevyttä tekemistä. Ei ole mitään. Ei mitään jossittelua. Ei ole mitään pulmia eikä jossittelua. Tuossa voisi tulla 80-kin, kun laittaisi 7,5. Sehän on ollut tämän päivän se tyttöjen korotus, niin sehän menisi nytkin hänelle. Kyllä uskoisin ainakin. Että siellä saattaa semmoinen ratkaisu. Hei sitten Ilves, 72,5. Kyllä, Johanna Ilves. 2,5 kilon korotus siihen ensimmäiseen, kyllä. Joka oli hyvä. Oli hyvä nosto, joo. 70 tuli oikein mukavasti ja siihen 2,5 kiloa nyt lisää.
Joo, ja niinhän se tuli. Tulee. Kyllä joo. Komeasti nousee. Joo, joo. Katsotaan, mitä Johanna sitten laittaa tuohon kolmanteen, että siellä hänen se ennätys on se 77,5, eli 5 kiloa tuohon. En mä ihmettelisi, että siihen 80 laitettaisiin. Ihmetyttää ehkä enemmän toi, että miten toi 2,5 kilon korotus tuohon avaukseen, mutta... No niin, sitten. No niin. Simone Björk. Simone Björk. 72,5. Vitonen laitettu lisänä. Katsotaanpa mikä on hänen tuo. Tämäpä ihan katsotaan hänen tuo. Minkä tasoinen? Valitettavasti osaa sanoa hänen ennätyksiä. Joo, ei ole silleen itselleni kovin tuttu nimi. Nykarleby Kraftsport Club on kevyt seurassa. Oli, kevyt oli. Kevyttä oli kyllä. Ei se vastustellut ihan hirveästi enempää kuin se aloituskaan. No mutta sehän oli hänen ennätyksensä. Hän on 70 nostanut aiemmin, eli no siihen... Niin. Anteeksi, nyt mä puhun palturia. 17 vuonna on tullut 75 penkistä. Kyllä, onko se samaa sarjaa? On. On. Joo. Joo. Samaa sarjaa on ottanut, mutta ei olla hetkeen käyty noissa rauhassa. Joo. Ihan hetkeen ei ole siellä oltu kisatuloksia. Kyllä. Että nyt ollaan tuota... siellä parhaalla tasolla. Kyllä niin vaan, kyllä. Sitten Katja Dahlgren. Katja Dahlgren, 75 kiloa. Hänelläkin maltillinen tuo korotus. 2,5 kilon korotus. Oulun Salon nostajia. Täällä kotikisoissa sitten ollaan. Ja mikä se mukavampaa kuin nostella isoja rautoja kotiseudulla järjestettävissä SM-kilpailussa vuoden ykköstapahtumassa, ja sieltä otetaan sitten kovat paineet tähän nostoon, ja noin se lähtee sieltä vähän kaatu tuonne vasemmalle turhan paljon, niin se ehkä vaikutti siihen, että ei saanut enää ojennettua sitä loppuun. Mutta tässä on vielä yksi nostoyritys tosiaan. Joo. Aikaa sitten paikata tätä. Mimi Kajander on laittanut 82,5. Eli vitonen lisää. Joo. Avaukseen, että kyllä siinä tuota... Se oli ihan hyvä se ykkönen siinä. Joo, siinä oli siinä, potentiaalia. Joo, kyllä. Ja siinä niinku... Ainakaan mä kun katsoin, niin jäänyt epäselvä. Se oli hyvin kuunteli merkit ja oli hyvin semmoinen vahva. Näinpä. Vahva suoritus. Katsotaanpa, miten vitonen tuntuu nyt sitten Mimin käsillä. Ja kyllä, ja siinä hänkin on nyt kuitenkin ensimmäisessä SM-kilpailussa tässä, eikä ole ihan hirveän kauaa ensimmäisestä niin kuin ihan kansallisista kisoista, niin kyllä tämä nyt näyttää penkki siltä, että loista. Siihen myötä lahjoja on. No niin, Mimi näyttää noin. Nyt sieltä, että joo, eihän tässä vielä ole. Ei vielä. Vielä olla. Vielä kun isommalla raudalla saa pidettyä tiukempana siellä alhaalla sen asennon, niin sieltä selvitetään vaikka mitä. Ja kaikki tuomaria niin hyväksytetään 82,5. Ja vielä yksi kierros jäljellä, katsotaan mitä sinne laitetaan vielä. No niin, Heidi Bäckström, 85, totta. Niin, sieltä jalat tiukasti kiinni lattiaan ja sitten lähdetään sieltä tökkäämään. Se oli siinä. Ja ei se minun oli mielestä siinä ollut mitään. Oli komian näköinen nosto. Mitään epäselvä. Ei ollut epäselvyyksiä. Jotakin siinä oli, jotakin jonkun tuomarin näkemyksen mukaan, mutta että kuitenkin meni hyväksytysti. Joo, toinen sivu sanoi, mutta toihan on tuo keltainen kortti, on tuo takamuskortti. Hyllykortti. Niin siellä ilmeisesti toisen tuota, puolen sitten värinä Essi tulee ollut. Nyt sitten sen 85 ottamaan. Toivottavasti nyt sitten hänellä asento pysyy ja tuota, niin vahvat kädet punnertaa nuo raudat ylös. Kyllä, naapapiirivoimailijoiden Essi Jäntti, siellä on nyt kova paikka, kun pitäisi saada tuota tulos tästä aikaiseksi. Ja näiksä? Näiksä? Kyllä. Kovin oli helpon näköistä. Niinpä. Kovin oli helpon näköistä ja tosiaan niin nyt ei ollut mitään kyseenalaista. Joo, toinen kisa. Ei ollut mitään kyseenalaista ja
tosiaan vasta parikymppinen nostoja. Ja napapiirin voimailijatko tämä on tämä Navo vai? Napapiirin voimailijat, kyllä. Ja. Sitten Hanna-Leena Kivijärvi, 85. Hanna-Leena Kokkola-Jymy. Siinä on lehtu 2,5 kiloa lisää. Joo. Hanna-Leena on siellä omilla kisaa. Raudoilla kamppailee taas. Katsotaan, miten menee. Joo. Ollaanko Hakea tässä aika lailla niin kuin henkilökohtaisissa kisaennätys raudoissa? 8,7,5. Joo. Tilastoja kattoin. Niin... Lähellä ollaan siis. Hanna-Leenalla no niin, ja kevyttä on. Minusta oli aika nätti. Oli. Nätti ja kevyttä oli ja kyllä melkein sanoisin, että joskin siihen sen 90 laittaisi siihen. Olisipa mukava nähdä, että tytöt haastaa itseä ja lähtevät niin kokeilemaan sitten niin omia enkkoja. Niin. Tosin jos tytöt kilpailee yhteistuloksissa, niin aina pitää ne kilot miettiä. Minä pitää luulen, miettiä, että siellä myös mietitään sitä, eli ei lähdetä tuota hurjastelemaankaan. Pitää hyvin tarkkaan miettiä niitä korotuksia juuri sen takia, että saadaan ne kaikki tärkeät kilot sieltä pois. Kaasalaisen Henna ja 90. No niin, Henna Kaasalainen 90 kiloa. Lähentelee omaa enkkaa, mikä on 92,5. Kyllä. Mä luulen tänään. No, eipä lähdetä ennakkoimaan, katsotaan tämä. Tässä oli 2,5 kilon korotus tuohon edelliseen joka sehän tapauksessa. Sehän oli sievä se eka. Oli, se oli nätin näköinen. Olisi siihen voinut melkein viitosenkin laittaa lisää, mutta mennään nyt hoitaan näitä kiloja pois. No, sieltä se tuli. Sieltä se tuli. Ei se anna periksi ihan Hennakaan. Ei, että... ei anna. 90. Kuumaakaan periksi, 90 kiloa kirjoissa siellä. Ja nyt Henna päätti sitten tämän toisen nostokierroksen tällä nostolla. Tutta Matson on hänen huoltajansa, eli Tuttahan on itse näitä Masters-nostajia, eli penkkipunnertaa. Tutta Matson. Niin, Matson. Joo. Kyllä vaan. Sitten Sini Hakonen Ylöjärven ryhti aloittaa kolmannen nostokierroksen. Sini Hakonen ja 70. Miten hänen ensimmäinen muuten? Ei joo, eikö siellä tietenkin nyt... Ensimmäinen tuli toi 65, mutta sitten toi 70 jäi välille. Eli kolmas kierros alkoi nyt sitten. Kolmonen alkaa. Oi ja ei tälläkään kertaa, ei valitettavasti lähtenyt aika... oikein rinnasta. Joo, en tiedä. Nopea oli tuo lasku tuohon rinnalle. Oli. Että, ja että näytti siltä, että olisi jättänyt vähän löysäksi sitten siinä. Niin, että voi olla, paketti, että siinä ei ehkä pysy sitten se ei pysy paras. Niin. Niin. Se on, kun sitä pystyy kuitenkin, täytyisi pystyä vielä vastustamaan sitä, niin kuin sitä laskun voimaa sieltä, jos sen tekee kauhean dynaamisesti, niin siinä saa olla tosi tiukka, että pysyy niin kuin paketti. Katja Dahlgren. 7-5. Äskeinen 7-5. Epäonnistui, jäi punaisten lamppujen alle, mutta nyt katsotaan, pystyykään paikkaamaan sitä. Ja sieltä tulee... Hienosti ei antanut Katja periksi, vaan punnersi sen sieltä ei loppuun asti. Hyvä, nyt on hyvä. Hyvä meininki. Katjalla 7-5 ja kirjoissa 2-1 hyväksytty nosto. No niin, Johanna Ilves. Team 365. Sieltä lähtee. Komeasti tulee Ilvekselläkin. Johanna on tehnyt kyllä varmaa. Siellä on vihreitä on. Vihreä suora sieltä kyykystä ja varmaa penkistä. Varmaa tehtailua kyllä Ilveksellä. Ja... Tomi Määttä muuten huoltaa häntä. No niin, häntä. Siellä on eli vahva. Siellä on tuota niin, huolto toimii. Sieltä melkeinpä huollosta tulee
10 kiloa lisää tulokseen joku. Joo. Sen verran kovan kaliberin ukkoja siellä. No niin, Simone Björk sitten. Simonellakin on kaikki tähän asti nostot mennyt niin kuin puhtaasti läpi. Eli, tai en tiedä niinkään puhtaasti, en ole niinkään muista, mutta kaikki on onnistuneet. Kaikki on onnistuneet. Ja 7, ja niin tulee nyt. Tämä. Ja sieltä tulee tiukasti ylös. Siinä kiitos sisuista. Ja pysähty siihen, mutta ei tainnut käydä. Ei tapahtunut mitään notkahdusta, vaan ainoastaan pysähtyi siihen ja onnistui taistelemaan. Kyllä, kaikki tuomarit yksimielisiä siitä, että sääntöjen mukaan mentiin. Pikkusen kun tuli mieleen valtaa MM:n, kun 105 notkahti ja tuli kuin tykki ylös, mutta sepä riitti, kun se kävi pikkusen alhaalla, niin se oli harmittavaa. Kyllä, se on tarkkaa aina välillä. Mm. No niin, Nora Jussila. Pyhäjoen pauhu, 7,5. Tässä viimeisellä kierroksella vitonen laitettu lisää siihen. Oo, ja sieltä se lähtee. Siinä tuli taas vauhtia. Hyvin nopeasti rinnalle. Eli siinä varmaan pikkusen nyt sitten ei nostaja pysynyt. Nyt. Urheilijalla vetää suonella nyt tää. Nyt kramppaa. Noin. Kiitoksia. Eikä. Äsken kun tuossa jännitti niin kovasti tuota äskeistä nostoa, niin rupesi takareisi vallankin kramppaamaan. Ei, nyt täällä annetaan ensiapua. Koitetaanpa nyt. No niin. Mistä sulla on? Nimi Kajander siellä tuokaa sitten jatkaa. Tuokaa tuolle miehelle vettä. Eikä. Suolaa ja vettähän tässä tarvittaisiin, herran jestas. Vissyä tai jotain, kun tulee noin kovia kramppeja, kun pelkästään jännityksestä. Okei, vissit on tilattu. Vissy on tilattu paikalle. Kauhean kova trappi tuli, mutta Mimi Kajander selvittiin 85 kiloa. Ja hyppi iloisesti tuosta sitten. Ja hyvä tulos sieltä. Se näytti kyllä melkeinpä paremmalta kuin se toinen, sanoisin. Että siinä päästiin vasta niinku vauhtiin ja sittenpä nähdään varmaan seuraavassa kisoissa. Minusta ne kaikki Mimin penkit oli, suoritukset oli semmoisia. Mutta toi hyvä oli kyllä suhteessa paras toi, kun ajattelee sitä, että siinä oli kuitenkin sitten rautaa jo sen verran paljon enemmän. Sitten Heidi. Nähdään varmasti Mimiltä seuraavissa Heidi kisoissa Petre. Sitten 90 ylitys jo. Kiitti. Me saatiin vissytkin tähän pöytään, niin ehkäistään tulevia kramppeja sitten näillä. Heidi Bäckström, 8,7,5. 2,5 laitettu siihen lisää. Oi, ja sieltä nousee! Kova taistelu, hyvä. Mutta siinä ei ollut mitään kyseenalaista tuossa nostossa. Ja hänelläkin on kaikki nostot onnistuneesti. Kaikki nostot onnistuneesti tähän mennessä, puhdasta sarjaa on tehty. Voiko paremmin mennä? Ei voi kyllä paremmin mennä, varsinkaan tällainen SM-kilpailuissa. Hanna-Leena Kivijärvi. Sivuaa nyt omaa ennätystä. Kyllä. Siitä on jo jonkun aikaa, kun Hanna-Leena on tämä nostanut, mutta ei ollaan niissä lukemissa takaisin. Mutta kuitenkaan monesta vuodesta Hanna-Leena ei hirveän monta vuotta ole itse kisannut. Kyllä. Mutta nyt ollaan niissä kiloissa kuitenkin takaisin. Ja tosiaan niin kuin puhuttiin, että se 85 näytti sen verran. Mä ajattelen samalla, että jos siihen vertaan, tämä pitäisi tulla. Joo, kyllä uskon myös siihen, että tämä varmasti selvitetään. Tiesitkö, että penkki on aina aika arvaamaton? Tiesin, joo. Se mä oon siitä. On kuullut paljon juttuja ja joskus kokeillut itsekin, mutta sieltä niin. Se tuli kyllä, 87 puokki. Minusta näytti, että siellä on näkkäripenkkiä tehty, kun kävi niin nätisti tuossa tissillä, että kyllä, kyllä. Siinä kun se pikkusen vaan hipasi, niin joo, se, on, se ei rytkähtänyt siihen, vaan se tuli tolleen. Se tavallaan otettiin siihen hyvin hollille vaan odottamaan sitä merkkiä ja sieltä saatiin lähteensä mukavasti. Hei, noileesti nyt on Essillä 92,5. No niin, Essi jäntti sitten lopukirjan voimailijat. 7,5 kilon korotus siihen kakkoseen, kyllä. Mutta se oli kyllä vahva esitys. Oli. Että joo, ekalla ei mennyt läpi 8,5, mutta sitten mut otettiin toisella. Mutta siinä tapahtui jotakin omituista. Joo, siinä tapahtui. Eikö Essi ollut mukana jännää. Ehkä keventäjän kanssa ei se ehkä. Yhteistyö joo. Siinä se toiminut. Vähän. Että ei skulannut niin hyvin, niin. Mutta siinä sitten otettiin se yksi ihan harjoitteluksi ja sitten ei, nyt ei anna, ilmeisesti oikea replace, käsi on koukussa. Replace-komento. Kädet vaan suoraksi, niin saat Essi lähteä, nyt ei ole helppo lähteä, siinä meni voimaa. Siinä meni äskeisessä voimaa varmasti. Nyt täytyisi
jos sitä hakee tuota taivetta tavallaan tuonne naamaa kohti. Ihan mahtavaa. Sieltä se tuli. Ei ole totta, siinä ei mennyt mitään voimia. Ei näytti, että voimaa. Siinä olisi voinut tulla enemmänkin. Kyllä. Tuo oli kyllä loistava suoritus. Siinä alkukankeuden jälkeen lähti hommat käyntiin ja saatiin 9,5 helposti ylös sieltä. Kaikin tuomarieni hyväksytty suoritus. Ei varmaan mene pitkään, kun tämä tyttö nostaa kolminumeroisen penkistä. Joo, näyttää siltä, että hirveän kaukana ei olla. Ei. Nyt sitten Henna Kaasalainen ja 92,5. Henna Kaasalainen 92 puokki. Sivua omaa ennätystä. Ja tässä on nyt sitten tämän ryhmän viimeinen penkki. Kyllä. Sitten alkaa uusi nostoryhmä. Henna Kaasalainen 92. Katsotaanpa, miten Hennalla lähtee nyt tämä. Katsotaan, miten se menee. Ollaan menty 2,5 kilon korotuksella eteenpäin koko ajan tässä. Ja sieltä tulee tasaisesti. Kyllä se vahva on. Joo, joo. Kyllä. Se on vakaa ja vahvan näköinen tuo hänen asento, kun hän tuohon kyllä se sieltä tarjoalle asetteli itsensä hyvä. 92 se tuuletti oli selkeästi. No, jos sivua ennätystä, niin sivua ennätystä eikö siitä nyt tärkeitä voi olla enemmän kuin tyytyväinen? Kyllä. Takaisin seuraamaan sitten tätä Klassisen voimanoston SM-kisojen toisen kisapäivän viimeisen kilpailun maastaveto-osuutta. Ja tässä on nyt sitten tuttuun tapaan kaksi ryhmää. Ensimmäisessä ryhmässä nostavat nämä 84-kiloisten nostajat ja sitten on plus 84-kiloiset siinä toisessa ryhmässä. Ja sieltä Sini Hakonen meille aloittaa jo. Tämän ensimmäisen ryhmän maastavedot ja 130 kiloa tulee sieltä kevyesti ylös tälle Ylöjärven ryhdinnostajalle. Kaikin tuomariaani hyväksytty suoritus. No niin, eli siellä jo Hakonen teki avauksensa 130 kevyesti ja nyt sitten Noora Jussila jatkaa Pyhäjoen pauhu. Onko meidän kynää missä muuten tarvisin nyt? Onko meidän kynää vietävä? Joo, no katsotaan. Mä katsoisin vähän tässä meidän näitä vedon tai näitä tilastoja. Joo. Pidetään tilastot ajan tasalla ja sitten Mimi Kajander tulee selvittämään maastavedon aloitusrautaan 140. Mä oon Mimiltä nähnyt vähän reenejä tuolla sosiaalisessa mediassa ja sen perusteella pitäisi olla kevyttä ja kevyttähän se olikin 140. Selvitettiin komeasti. Ja kaikin tuomariäänin hyväksytty suoritus. Esi aloittaa muuten taas omalla sivua ennätystään tällä ensimmäisellä vedolla 150, eli tämä todennäköisesti nähdään tänne hänen kohdalla taas tämän viimeisenkin. No niin. Viimeisenkin osuuden jälkeen sitten enkkoja. Essi on kovassa kunnossa. Tosiaan aina jos pystyy avaamaan ennätyspainolla, niin se kertoo siitä, että kunnossa tosiaan ollaan. Katsotaan, miten tämä 150 liikahtaa. Ja siellä. Hyvinhän se. Oikein napakasti. Siellä on harjoitukset kyllä vieneet hommaa eteenpäin. Hyväksytty nosto kaikin tuomari ääni. Napapiirivoimatieteen Jussi Jäntille. Tuossa Hessu kuulutteli tuossa viekussa, että hän olisi parantanut nyt reilulla 30 kiloa ja omaa
yhteistulosta. Tässä vaiheessa jo ensimmäisen vedon jälkeen yli 30 kilon parannus yhteistulokseen tarkoittaa sitä, että ollaan menty kyllä ihan uskomattomin harppauksin eteenpäin. Simoni Björk sitten jatkaa Nykarby Craft Sport Club. 155 kiloa. Noin sieltä. Joo. Romeasti raudat loppuasentoon. Ja nosto hyväksyttiin. Kaikin tuomari äänin. Mm-hmm. 155 siellä kirjoissa. Katja Dahlgren jatkaa 160 aloituksessa hänellä. Ja Dahlgren on Oulun Salosta ja kotiseudulla sitten kisoissa. Mm-hmm. Siinä ollaan kovissa raudoissa jo heti alusta asti ja kyllä se hyvällä venytyksellä sieltä 160 irtoaa oikein mallikkaan näköisesti loppuasentoon ja hyväksytty suoritus. Niin, Heidi Bäckström. 165. Hänen aloitus. Kyllä, ja puhdasta sarjaa tähän mennessä. Mm. 6 hyväksyttyä nostoa. Kaikki kyykyt ja kaikki penkit meni läpitte. Nyt sitten vaan jatketaan tähän vetoon hyväksi todettua linjaa. Noin tulee. Komeasti ojennettiin loppuun se. Kyllä. Ja nosto hyväksyttiin. Annalena Kivijärvistä 72,5 ja Kokkola hyvä ilmi. Aloitus. 172,5 avaus ja oli kyllä helpon näköinen. Mm. Siinä ollaan kunnossa. Osaatko sanoa Hanna-Leena parasta? No semmoinen 182,5 joskus on 82,5. Tullut enemmänkin, mutta et siinä, siinä niinku oli vähän säteellä. Aikaa tonne. Joo, niin. Joo. Kyllä, kyllä. Kyllä mä luulen, että tänään voidaan ton perusteella nähdä parannusta siihen sitten. Toivottavasti nähdään siis täytyy hänen toivoa. Ja muiden kyllä. Osalta tänään sitten omia parhaita. Että kyllä, juuri näin. Johanna Ilves 190 hänen. Johanna Ilves on Team 365 nostajia ja hänellä on myös puhdas sarja tähän mennessä pohjalla. Mm-hmm. 6 hyväksyttyä suoritusta. Noin. Kevyt oli. Erittäin kevyt. Lokakuussa 2019 on nostanut 205,5. Ei montaa kuukautta. Ei. Siinä saatetaan 5 kuukautta. Kyllä ton perusteella, niin, kyllä ton perusteella saatetaan olla paremmassa kunnossa. Mm, ja Henna Kaasalainesta 92,5. Henna Kaasalainen lähtee 92,5 liikkeelle sitten. Nostanut 206 kiloa muuten. 206 kiloa on Kaasalaisen ennätys ja kunto näyttää kovalta kyllä tämän avauksen perusteella. Kieltämättä. Saa nähdä minkälaisia korotuksia tulee heti kakkoseen. Niin, saatetaan nähdä noiden kahden välillä kyllä melkoista nokittelua vielä siinä vedossa sitten näillä viimeisellä kierroksella. Ja nyt jatketaankin sitten toisella kierroksella. Toinen kierros. Sini Hakonen 140,
Ylöjärven Ryhti. Siihen on 10 korotus otettu. Ja kierrosten välissä jälleen puhdistetaan tanko kaikesta ylimääräisestä magnesiumista ja talkista ja muusta, että ollaan samalla viivalla sitten siinä, että mitä siitä tangosta löytyy. Että se olisi puhdas kaikille nostajille sitten, kun uusi kierros aina alkaa. Kolmannella kierroksella sitten harjataan joka nostoja. Mutta Sini Hakkonen päästetään sitten irti. 140 toisessa yrityksessä Ylöjärven Ryhdin Hakosella. 10 kilon korotus tuohon ensimmäiseen. Kyllä. Noin. Pikku se oli tiukan, mutta siellä. Joo, vähän sai vetää jo, mutta joo. Kyllä se varmaan näkymistä tuli. Tuli kuitenkin vielä ylös. Siinä on yksi nosto aikaa, katsotaan, että lähteekö vielä sitten kaunistelemaan sitä tulosta ylöspäin hieman siinä. Ja kaikki tuomariaini hyväksytty nosto. Ja Mimi Kajander 147,5 kilon korotus ensimmäiseen. Kyllä, ja se oli sen verran kevyt se 40, että sieltäkin laittaa 7,5 lisää tähän toiseen yritykseen. Noin, ja sieltä tulee. Joo. Komeasti. Se näytti hyvältä napakalta kakkoskierroksen vedolta. Siihen malttaa vielä laittaa pikkusen lisääkin. Kaikki tuomarien hyväksytty nosto. Noora Jussila, 150. Pyhäjoen Pauhu. Kympin korotus siinäkin, Nooran. Kymppi laitettu lisää verrattuna tuohon avaukseen. Ja tanko on Nooralle valmis. 150 kiloa. Sieltähän tulee. Sieltähän tulee ottamaan. Hyvin latautuneena. Ja joo, sieltä. Ja energisen näköisenä. Ja sieltä tulee. Joo, ja joo. Suoristetaan. Noin. Joo, se tuli sieltä hyvin. Joo. Komea näköinen nosto. Melkein voisi uskaltaa sanoa, mitä siinä laittaa vielä lisää. No niin, sitten Simone Björk, Nykarleby Kraftsport Club. 162,5. Siinä on 7,5 pistetty kanssa lisää. Joo, siinä on tilanteet melkoisia tulee olemaan vielä tuossa viimeisillä vedoilla. Hyvä. Niitä ratkotaan sitten, mutta Simone Björk selvittää. Simone otti tämän. 162,5 sieltä. Eikä muuten vieläkään Simonella tuolla yhtä punaista tuolla taululla. Ei. Kuten Simone huomaat, on... niin se kaikki on tullut tähän asti. Simone on vedon toiselle kierrokselle asti onnistunut selviytymään täysin puhtain paperein näistä nostoista, että ei ole yhtäkään hylsyä, ei ole sitten tullut listoille häiritsemään. Toivottavasti viimeinenkin veto vielä pysyy tällä samalla linjalla. Essi Jäntti. 165. Napapiirin voimailija. Tähän 15 kiloa lisää verrattuna avaukseen. 45 kiloa. 47,5 kiloa. Ja äskenkin oli jo aika iso parannus yhteistulokseen. Nyt on 47,5 kiloa lisää yhteiseen tällä ja nyt oli tiukka. Kyllä se. No, kyllä mä sanoin. Miten kävi jalkoja? Kyllä sanoisin, että itse ainakin osa.
2-1. Mikä on toi sininen? Se tarkoittaa sitä edestakaista liikettä, okay. Ylös-alas suuntautuvaa liikettä tai reisikannatusta. Justiis. Monestihan ne liittyy toisiinsa, mutta päätuomari tämmöistä havaitsi, mutta sivutuomarit sitten eivät. Saapa nähdä, mitä Essi lataa tuohon kolmanteen. Oli kuitenkin minun mielestä aika tiukka tuo ja semmoinen niinku... Ei enää voi sanoa, että helpon näköinen kyllä. Suoritus. Pisti se kaikkeensa tuohon, tai ainakin joutuu haastamaan itseään. Joutuu haastamaan itseensä. Katsotaanpa Katja, miten Katja saa nytten 7,5 kilon korotus tuohon ensimmäiseen vetoon. Kyllä, 167,5 on siellä tangossa. 7,5 tosiaan lisää. Oi, ja sieltä tulee... Joo. Oinko se tuli miesti. Hieman tuolla niinku... Ei niin tasaisesti molemmat puolet, vaan vähän tolleen, miten sä arvioisit tangon tuloa tuonne ylös. Joo, täytyy sanoa, että kyllä siinä pikkusen niinku se toinen puoli oli eri lailla kuin toinen. Ehkä, niin. Ehkä siinä, miten hän asemoi itsensä tuossa alussa tai siinä, miten hän otti kiinni tangosta. Että sitä voisi keskittää ehkä vähän paremmin siinä seuraavassa. Mutta eipä se haitannut menoa kuitenkaan liikaa. Heidi. Taisteli sen ylös. Kyllä, hyvä taistelu. Hyväksytty nosto. Heidi Bäckström. 175. Hänellä myöskin puhdas sarja alla. 10 kiloa. 10 kiloa tosiaan laitettu lisää. Ja vahva sieltä on. Tulee, kyllä. Joo. Boom, sieltä Bäckström tuli. Bäckström on muuten tällä hetkellä siellä kolmannen paikan huudeilla. On. Onko hän... Bäckström on siellä kolmannen paikan huudeilla, sieltä Hanna-Leena Kivijärvi. Hieman kevyempänä on kuin Kivijärvi. Joo. Onko 400 grammaa? Joo, Bäckström on kevyempi kuin vähän Kivijärvi. Eli tarvittaessa Bäckström voittaa tasatuloksella. Mutta katsotaan, mitä Kivijärvi tekee. Nyt siitä puheen ollen Kivijärvi on siellä stagella nyt sitten. 185. Tällä hän hyppää ohi. Siellä nokitetaan nytten. Joo. Hän hyppää ohi siihen kolmos sijalle. Tällä nostolla. Noin. Sieltä se tuli. Sieltä tuli 185. Komeasti ylös ja nosto hyväksyttiin. Eli nyt Kivijärvi. Jahka tuo tulosvalitossa päivittyy, niin sieltä näkee, että Kivijärvi siirtyy tällä. Hyppäsi tuonne kolmos sijalle. Ja kahdella ja puolella kilolla. Kyllä, kahdella ja puolella kilolla nokitti. Ja Hanna-Leena Ei muuten ole Bäckströmillä ja Kivijärvellä pitkä matka tuohon Ilveksenkään. Ei ole tällä hetkellä. Siinä tietenkin Ilves on pyytänyt 10 lisää. Totta. Ja nyt Kaasalainen, 197,5. 197,5 pistettiin lisää. Vahva veikkaus, että se sieltä tulee. Joo, vahva veikkaus on. Vai mitäpä meinaat sää tästä näin? Kyllä, itselläni samanlainen veikkaus. Hän piti sen hyvin kasassa. Se ei lähtenyt pettämään mihinkään suuntaan. Joo. Onnistui pitämään hyvin se koossa sen noston. Siinä on varaa vielä venyä. Laittanut sitten, lataa tuohon 200 on. Kiloa sitten seuraavaan. Ilves on pyytänyt 200 kiloa tasan. Ja nyt on naisissakin hyvin mennyt tämä veto eteenpäin, että on näitä useampia tämmöisiä 200 kilon vetäjiä jo Suomessa naisissa. Ja sieltähän se. Ja sieltä se tulee, se on kyllä helpon näköinen. Oli toi saksalainen. Oli vielä helpon näköistä suorittamista se. Ja vielä on yksi kierros jäljellä. Tässä nähdään kohta vielä, että mitä sieltä ollenkaan tulee tänään. Sini Hakonen. Ja aloittaa viimeisen kierroksen tässä 8.4. kisassa. Joo, nyt se. Tuli selkeät erot sinne. Kyllä, ja tässä kolmannella ja viimeisellä kierroksella ollaan nyt äärimmäisen jännittävissä tilanteissa sitten. Katsotaan tuota kärkeä.
Mutta miten sitten Bäckström ei lähde haastamaan nyt Kivijärveä? Ja siellä tietenkin muutoskorotuksia varmasti vielä tehdään. Niin, mitkä siellä on nyt sitten? Joo, kyllä, kyllä mä uskon, että se on, on pakko näin, näin mennä. Sini Hakonen 145. Mikä on siellä arpa? Hänellä on parempi kuin... Joo, eli siinähän niin. Heidi Bäckström nyt ottaa siihen, että Kivijärvi ei sitä viimeistä saa, mutta jos Kivijärvi saa sen tuon viimeisen vedon ylös, niin sitten hän on, on vienyt bronssin. Sini Hakonen onnistui. Jännä kisa. Kyllä, tulee jännittävä kilpailu. Asti. Katsotaanpa, miten viimeiselle vedoille niin, mennään. Miten esimerkiksi nytten Mimin 150. Niin, Mimin 150 kiloa. Onnistuu siihen tähän viimeiseen. Laitettiin 2,5 kiloa lisää. Ajateltiin ottaa sieltä tasaluku pois. Mitäs siellä? Nyt siellä vähän putsaillaan nyt. Pestää joo hieman. Siinä varmaan on tullut tankoon jotain ylimääräistä. Joo. Meidän kisassa ainakin siihen oli tuota yhdessä vaiheessa vähän päässyt verta jostakin, että voi olla, että oli säärtä vähän auennut tai näin, niin tota se putsaillaan yleensä pois sieltä okay sitten heti, että totta ei jää sinne. Ja tietenkin nyt viimeisellä kierroksella kun ollaan, niin nythän se sääntöjenkin mukaan kuuluu joka noston jälkeen harjata. Just. Kolmannella kierroksella. Ja Mimi tulee lavalle ja hakee 150. Noin. Ja sieltä otettiin tiukalla nostolla se ylös. Joo, se oli hyvä valinta tähän viimeiselle, tämä 150. Sai sieltä tasarahan pois ja taisi olla oma ennätyskin tuo. Oliko? Mä sanoisin, että on. Joo. Että hän ei ole, hirveän montaa kisaa hän ei ole käynyt, ja mä muistan, että mä oon nähnyt häneltä semmoisen 1-4 alkavan vedon aikaisemmin. Tuo taisi olla uusi 10 luku, mikäli muistan oikein. Sulla on hyvä muisti. Kyllä. Noora Jussilla sitten. Tuu tähän ikään, niin se vähän sitten alenee, niin, mutta... No, mutta... Siihen on vielä matkaa, Juho, paljon. Joo, kun aika... Sitten Noora Jussila, 160. Ainakin edeltävä oli hyvä. Oli jo. Se tuli sieltä niin kuin vahvasti, mutta tosin tässä on nyt 10 kiloa enemmän rautaakin. Eli se luulisi jo jossain tuntuvankin, mutta katsotaan. Ja sieltä joo, se lähtee tulemaan, tulee. Eli näin siinä kävi, siinä oli. Mutta toisaalta se, että kisailija uskaltaa laittaa näin, että... Näin on. Se, että näin on. Siinä mieleen siitä ei, tiedä, mitä ei ole häpiä, vaikka... Jos olisi saanut sen sitä polven yli tulemaan, että mitä siinä sitten olisi käynyt, mutta näin tällä kertaa. Niin, ja varmasti urheilija ajattelee, että seuraavassa kisassa se tulee, eli kyllä, siinä on nyt semmoinen hyvä tavoite niin lähteä on, sitä. Näistähän aina saa hyvät tavoitteet seuraaviin kisoihin sitten näistä edellisten kisojen välille jääneistä nostoista. Kyllä sen on itsekin sieltä huomannut. Sieltä alkaa muuten tulemaan jo. Seuraavan ryhmän nostajat saapuvat tuonne taustatiloihin tässä jo. Tässä kohtaa siellä nimittäin kohta Simonella. Heidänkin kisansa sitten Simonella. Katsotaanpa tuleeko loppuun asti. Joo, siellä on tuloslistoilla pelkkiä hyväksyttyjä nostoja ja nyt yksi jäljellä 167. Mä luulen, että tämä tyttö ei muuten tänään halua missään nimessä. Ai, missään nimessä, tiedätkö? Saaha punaista, eli saiko nytkään? Katsotaan nyt, miten toi tuomari. Oliko siinä kannattelua? Mitä siinä oli? Hylättiin 2-1. Joo, ne tulkitsi sen kannatteluksi. Siinä oli se se oli pitkän aikaa näytti siltä, että tulee puhtaasti, mutta sitten siinä oli semmoinen yksi nytkäytys siinä lopussa. Joo. Ja se oli sitten se. Se oli siinä. Oli siinä. Niin sanottu. Kyllä. Siinä noissa tilanteissa, kun olisi tavallaan sitä pitoa vaan hivuttaa se siellä rauhallisesti ja itselläkin loppuu maltti aina siinä, että rupeaa niitä rytkyttämään sitä siinä, niin se ei tee hyvää. Ei tee hyvää, pitäisi malttia olla niissä tilanteissa vaan enemmän. Siellä putsaillaan taas tanko. Putsaillaan tanko tässä välissä, joka noston vähän välissä. Vähän niin kuin tolokummi, niin kuin meillä päin sanotaan. Kyllä, kyllä.
että ei ole mitään ylimääräistä siinä sitten häiritsemässä näitä viimeisiä kovimpia kriittisiä vetoja. Ja Katja Dahlgren 170. Pitkä päivä on ollut näilläkin. Ryhmällä aloiteltiin silloin 17.30, muistako oikein? Vai 18.30? Kyllä. Eli 2.5 tuntia. Joo, näin on. Näin on, heilläkin on. Ja sekin tämä toisaalta on alku. Kyllä, ja sekin on toisaalta aika, jos ajatellaan, että kisa on kestänyt 2.5 tuntia ja nyt ollaan vikoissa vedoissa aika sutjakka. Ja mietipä niitä, jotka on joutunut odottamaan punnitusta, jos kyllä paljon sanoo. Tai ajatellaan useamman ryhmän kilpailuita, jotka saattaa kestää pahimmillaan joku 5 tuntia. Ne vasta onkin mukavia. Hui. Mutta tota, nyt kestää. Tuntui toi omakin nyt kisa. Lataa itseä oikein nyt ajan lataa kanssa oikein kunnolla ja sieltä se lähtee. Taas vähän roikkuu tasapuolella. Ai valitettavasti se. Valitettavasti se oikea puolin käsi näytti siltä, että se lähti samalla irtoamaan. Samalla tavalla lähti niin vähän silleen. Niin, se näytti siltä, että se oli nyt sen verran vinossa, että se pääsi sen näppikin irtoamaan sieltä sen takia. Koska kun se on tarpeeksi siellä puolella, niin ei se pidä enää se grippi. Siinä tarvii se Rolling Thunder tuloskin olla jo sitten aika iso, jos sitä aikoo siinä kannatella toisella puolella. Joo. 52.5 kiloa kohenee nyt. Seuraavan nostajan tuota, niin yhteistulos, mikäli ja sikäli. Heidi Bäckström. Essi Jäntti tämän saa ylös. Niin, napapirvoimeri on Essi Jäntti, tosiaan ensimmäisen sijaan vuorossa sitten. Tällainen rapia 50 kiloa. Joo, ja siinä otettiin tosiaan tämä iso 15 kilon korotus tuohon ensin. Tuohon avaussuoritukseen toisella. Mutta nyt katsotaanpa miten. Se minun mielestä edeltävä oli jo semmoinen. Joo, tähän otetaan nyt yli 50 kiloa siinä henkilökohtaisen ennätyksen. Katsotaanpa nyt hän vielä ottaa uudestaan asentoon. Kyllä. Siellä otetaan huolellisesti se asento ja lähdetään vetämään ja ei, otetaan ylös ei tulet. Ole, ei oo. Nyt tuliko nyt taas semmoista. Nyt kramppaa takareisi. Takareisi kramppaa. Älä kramppaa. No, nyt se helpotti. Nyt ei ollut niin pahkua. Tuoko nämä jännittävät niin nostot sulle tämmöisiä somaattisia oireita? Takareisiä ja nyt kun mä oon itse nostanut tuohon pohjalle, niin aiheuttaa ikäviä kramppeja. Ikä. Mutta joo, se meni siinä. Meinaatko muuten ajella autolla tuonne kotipuolelle illan mittaan tuolla jalalla? Ei, meillä on vielä. Kato, mä oon huomenna. Ei, kun sä oot huomennakin täällä koko. No niin, just. Niin, ei tietenkin tässä vielä tarvii lähteä mihinkään. Joo, siellä on vielä isot nostot huomenna, kun saadaan isot miehet lavalle. Mulla on liian pitkä päivä jo, kun mä oon jo ihan joo lopettelemassa näitä karkeloita, niin. Mutta tosiaan huomennahan jatkuu. Jatkuu. Pitkä päivä vielä. Pitkä päivä tulee huomennakin, ei tosin ihan yhtä pitkä kuin nämä ensimmäiset päivät. Heidi Bäckström tulee nyt sitten ottamaan 180. Ja vitosen korotus tuohon toiseen ei nostoon. Ei lainkaan ole tullut hänellekään punaista tuohon. Ei ole tullut, joo. Aika ui, nyt tuli hänellekin siihen viimeiseen. Nyt tuli viimeiseen, sitten. Joo. Mutta ne on noin vikat vedot, jos siinä ollaan kovaa odotettu, niin ne voi mennä kumpaan suuntaan tahansa. Mm-hmm. Että se on aina. Lajin luonteeseen kuuluu. Ja tosiaan ei tällä kertaa saatu sieltä Heidille 180. Hanna-Leena Kivijärvi. Nyt on Hanna-Leena Enkka. Enkkaraudat tässä. Ennätysraudat. Minun näkemykseni mukaan 2.5 kiloa on siihen Hanna-Leenalla käsittelyssä. Edeltävää, josta nyt sitten ja Hanna-Leena. Nyt ollaan siinä tilanteessa. Nappaa. Että Hanna-Leena saa tällä 4.40, mutta Ilves on siellä mennyt jo ohi. Ohi. Joo. Mutta mikä on Ilves on siellä kakkosijalla, mutta mikä on tulee vielä. Mikä on Bäckström on Bäckströmillä on 4.30. Joo. Eli sijoitukset on ratkaistu tässä vaiheessa. Kyllä tulee. Noin. Kyllä se näytti. Näytti hyvältä ja Hanski. Yes. Pakko oli tuulettaa. Kyllä Hanskikin on nyt iloinen. No niin. Ja yhteistulos meni. Yhteistuloskin ilmeisesti meni uudelle 10-luvulle, jos tämä oli
uusien, ehkä 4.40 tuli taas. Niin joo, mä en nyt, ei valitettavasti siis osaa tuossa niinku... Ja Kaasalainen... 202,5. Onko toi 206 on tämänhetkinen tuota, on. Suomen ennätys? Joo. Tai hänen ennätyksensä. Hänen ennätys. Joo. Onko se myös Suomen ennätys? No, on se. Niin, mutta onko se edelleen voimassa olla? On se. On se varmaan. Tämä pitää katsoa. Kyllä mä luulen, että se... No niin, kuitenkin Kaasalainen tulee vetämään viimeistä vetoaan 202,5. Tällähän ottaa aika... Aika melkoisen yhteistuloksen myöskin ottaa tällä, että sieltä tulee 4,81. Mikäli tämä onnistuu. Miksipä se ei onnistu? Katsotaanpa nyt. Kyllä. Sieltä tulee ja sieltä taistellaan sitkeästi loppuun. Oi, lukittiin solkkuasentoon, se oli puhdas nosto. Ja tuuletta. 202,5 kyllä. Siinä oli nyt sitten sen ryhmän. Massiiviset raudat. 4,81. Todella kova. Johanna Ilves. Ei kun anteeksi. Johanna Ilves vielä. Todella. Ei ollut vielä ryhmä. Elikkä nyt sitten nyt tässä. Hei, tässä on. Joo. Nyt on uusi Suomen ennätysyritys tänne. 8.4. Ja kilolla kohentaa omaa tuota enkkaansakin myös sitten tässä. Onhan Johanna... Ja tässä kohennetaan myös Suomen ennätyksen lisäksi omaa ennätystä kyllä. 205,5 kiloa. Että sillain. Kyllä. Varmasti varten otettava rauta nostettavaksi nytten. Kohta nähdään. On joo, nyt se nähdään. Miten missä siinä se kunto se... on? Se on Kaasalaisen nimissä 206. Joo. Ja häneltä, Kaasalaiselta otetaan tässä vaiheessa sitten tuo ennätys pois. Henna jännittää tuolla. Henna ei kauhean kaukana ole tuota Suomen ennätysyhteistuloksesta myöskään Henna Kaasalainen. Hän 482 on hänellä nimissä nyt 481. No niin, katsotaan mitä Johanna on. Niin, Ilves sitten 206,5. Ja sieltä tulee, ai tänään olisi tullut enemmänkin, mä ikkaisin. Ai, se oli aika nautiskelun näköistä kyllä. Tuli. Enemmänkin. Oli se hyväksytty. Oli. Kyllä oli kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus. Uusi Suomen ennätys.